Ollaan Ruhitunturin nyt huipulla, mutta no, tuvalla melkein huipulla. Myyntimiehellä tääkin on jo huippu. Mitä meillä on käynyt? Mitä meillä on käynyt? No ei mitään, me lähdettiin tässä vähän miesten kanssa retkelle ja tietenkin lasten kanssa, eli Arnon kanssa. Joo, isät ja pojat rissut, niin kuin näkyy. Pieni osa lapsista jäi sitten vaan tuonne mökkiin. Nyt me ollaan tultu tänne ja kohta mennään katsomaan vielä näkötornia. Ja sitten mietitään, että miten päästään pois. Se on sitten sen ajan murheita. Uskotko, että painovoima auttaa siinä? No, jos olisi, niin, mutta nyt vähän pikkusen keventynyt, että en tiedä, ottaako tarpeeksi enää. Kyllä, mutta fiilis on ihan jees, aurinko paistaa ja syksy on parhaimmillaan ja maisemat on mahtavat. Kyllä. Terveisiä kaikille. Otetaan kaikki annettuna. Mitä sanoo Pereperkiä? Kannatti nousta, täällä se palkitsee. Mites Lauri? Mukava oli nousta. Hyvä mieli. Arnakin, kova kaveri. Nousit päälle, 12 vuotta. Mitä sanoo Arno? Kyllä huikee. Ja Tommi oli sinnikäs. Viimeinen, joka olisi luovuttanut. Kyllä. Tommi aika tulla ihan väkiselläkin päälle. Kyllä. Aika pyöräolalla. Suksilasta nyt tulee, niin siinä ei tuu hiki. Noni, kyllä. Nyt tuli hiki. Mennäänpä tuonne torniin. Sallansuunnalla on vähän maaruskaa ja siitä näkyy Venäjälle tästä. Siellä on vanha sallatunturi, tuo on nuo pienet maisemat ja siellä on Lari. Hei! Ja toi, ja Lauri ja Meri. Tuolta tultiin. Ei ihan tultu tuossa suorilta, mutta vähän kierrettiin tuolta. Hop hop. Aivan huikea. Selkä on ravassa kavereina, kun tuntuu vauhdilla.